moi kaikki. Eli Leevi ei päässyt tänäänkään videoon, se on tosi harmi. Eli valitettavasti mä en tänään soita sille, koska jotain muuta menoa ja muutenkin. Mutta tänään meillä olisi semmonen haaste, tai maisteluvideo. Kumpi on parempi, tämä vai hei, anna apupoika tänne. No niin, apupoika. Vai tämä. Tämä video ei ole tuotettu yhteistyössä Rainbow. Mutta kuitenkin, mä maistan nyt kumpi on parempaa. Tai nyt sä voit, no mä maistan tästä semmosen hörpy. Maista siihen. Sitten mä maistan ihan, vois sanoa, että 0/5. Ihan 5/5. Ihan hyvä, mutta ei niin hyvä. 5/4. Mä koovaan tänään Leevi. 5/4. No, 5/3. toi voitti. Joo, mut sit Pringleksit. Eli en todellakaan syö, koska en jaksa. Ihan muuta menoa tänään, näin vaiska. Mutta nytten sä haluat... Joo, palo ei toimi. Mutta ei muuta tässä, että tommonen pikku video. Toivottavasti tykkäsitte. Tilatkaa Layer Boys. Joo, Siinä on Rasmus myös mukana. Mutta ja Rasmus tänään no niin, paino helvettiin. Okei, anteeksi. No niin. Mut kiitos kun katsoit tää video. Leevi ei päässyt tänään paikalle. Mutta Leevi kuitenkin siis haluaa teille hyvää illan jatkoa kaikille, ketkä siellä ruudun takana on. Hyvää illan jatkoa ja se olisi mun osalta moro ja Leevin osalta kans. Eli nyt tuli toinen niin me soitetaankin Leeville, eli katsotaan missä Leevi on. Teitäkin varmaan kiinnostaa, että missä hän nyt on. Vähän baristarroja, eli siitä näette. No niin! Sano moi katsojille. Moi. Joo, eli Leevi on nytten jäähallilla, mutta minä olen täällä. Mutta, niin. Minä ja Leevi tehdään sitten kesällä niin paljon tramppa ja kaikkia bottle flip-videoita. Myös Yearboy. Niin, mä ja Leevi vedetään kaikkia päkkäreitä trampalla ja tuplavoltteja vai mitä. Ja kiitos 16 tilaajasta, vai mitä Leevi? Niin, se on, meilläkin on 16, kiitos. Suuri loppu kohta akku. Tehdään tää video nyt nopeasti. Joo, mullakin loppuu, kattokaa. Siellä näkyy 4 prossaa jäljellä enää, mut vähän sovel. Häh? No niin, kesällä tuli tää toinen video. Niin tulee. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Niin, Joo, kiitos tykkäsitte videosta, se olisi mun osalta moro. Eli kiitos kun katsoit tämän maisteluvideon, lyhyen maisteluvideon. Eli tää oli mehumaisteluvideo. Mut se oli sit siinä vai mitä Leevi? Se oli sitten siinä. Yhdistetään uudelleen. Akku loppui siltä joten. Mut kiitos kun katsoit tämän videon. Se olisi. Me jäädään maistelle näitä. Me jäädään juomaan nämä vai mitä? Vai mitä? No ei.